No niin, tässä Jami Kuparinen Häkkiradio täältä Karkkila Fight Nightista. Me törmättiin tuttuun kasvoon, Anto Kuivase. Ja napattiin mies heti sitten kysyttäväksi ihan aluksi, mikä kunto tällä hetkellä, miten voi? No ihan hyvä vointi. Eilen tuli Suomeen jenkkireissulta ja viisi viikkoa meni todella hyvin. Nousujohteisesti koko ajan paremmin reenit, kondis kasvoi, itseluottamus kasvoi ja sitten tapahtui pieni vahinko aamun kevyissä pystyneppailusparreissa, niin kaveri lataas puskista semmoisen takakiertopotkun, joka tärähti tuohon kylkeen ja sen jälkeen oli viikko niin kipeä, että mentiin pintahengityksellä ja vaikea liikkua kaikkea. Noi on tuttu vamma ennestään, todennäköisesti vähän eri kohdassa kuin aikaisemmin, mutta taas vähän rusto on revennyt, hajonnut ja se tuottaa kipua. Et nyt pystytään jo vähän lenkkeilemään ja jotain pientä lihaskuntajumppaa tekemään, mutta nyt ei tässä auta muu kuin malttaa ja toivoa, että vamman laatu on semmoinen, että se paranee nopeasti. No, cage-matchi nyt peruntui, mutta onko ehditty vielä miettiä sitten tätä Helsinki Fight Nightia? Joo, tosiaan cage-matchi jouduttiin perumaan nyt ihan siitä syystä, että ei pysty lajireeniä tekemään ollenkaan tällä hetkellä. Ja näillä näkymin seuraava ottelu on sitten kesäkuun 14. päivä Helsinki Fight Nightissa. Ja ruvetaan kääntää katseet sitten sinne päin, ei tässä muukaan auta. Ja hoidetaan vamma kondikseen ja ruvetaan valmistautumaan siihen. Olisiko toiveissa saada Reynoldsin vaikka sinne hommattua? No se on totta kai yksi vaihtoehto ja se on myös omissa toiveissa. Reynolds uusinta on kaivannut ihan siitä asti, kun edellinen matsi oli ohi. Sitä lähdetään järjestämään ja toivotaan, että se natsaa. No nyt kun sulla tuli tämmönen yllättävä loma, niin onko sä miettinyt, mitä sä meinaat nyt tehdä täällä Suomessa? No, ei tässä mitään laakereille jäädä lepäilemään. Kunhan toi jetlaki on selätetty, niin semmoista vammaisliikuntaa tähän alkuun, että mitä ikinä pystyy tekemään. Ja, tekniikkareeni sitten heti kun pystyy ja nousujohteisesti lähdetään rakentamaan taas kohti sitten sitä hauskaa lajireeniä, mutta maanantai lääkäriin katsotaan mitä tarkemmin vamman laatuu, sitten konsultoidaan jotain hyvää fyssäriä, että miten lähdetään kuntouttamaan ja nyt ei ihan turhaa heittää mitään tarkkaa arvioa kuntoutumisesta, että siinä on paljon liikkuvia osia, mutta totta kai tehdään se, mikä on voitavissa ja toivotaan, että pian ollaan taas täydessä iskussa. No, pakko kysyä, nyt ollaan täällä Karkkila Fight Nightissa tosissaan ja tuossa on nähty nyt ensimmäinen osio näitä otteluita, on ooteltu nyt näillä uusilla IMMA-säännöillä, näillä uusilla amatöörisäännöillä, missä on lyödä matossa, niin mitä oot itse tykännyt, kun oot katsellut sivusta? Joo, ensinnäkin tosi siisti tulla tänne Karkkilaan, alle vuorokausi sitten matkustanut Suomeen ja nukkunut tuo ajatus välissä. Ja nyt tuli tänne ja ollut kaksi tuntia suustani kiinni, koko ajan näkee hyviä frendejä, tuttuja, kaikki näkee kerralla. Ja olen mä yrittänyt siinä samalla vähän matseekin vilkuilla ja hyvän näköistä meininkiä. Ja MMAF:n säännöt, niin mattolyöminen varmaan isoimpana erona vanhoihin amatöörisääntöihin. Ja ihan piristävä lisäys. Se vähän paksummat hanskat kuin ammattilaisia edelleen on ihan jees. Mattolyömisen taso ei vielä päätä huimannut tuossa, mitä ehdin nähdä. Ja mutta lähempänä ammattilaisvapautteluun ja uskon, että edelleen homma pysyy riittävän turvallisena. Ja saa nähdä. Mun mielestä ihan hyvä homma. Me ollaan vähän enemmän samassa linjassa kuin Pohjois-Amerikassa ja ympäri maailmaa muutenkin tuon homman kanssa. Ja tuomari on tietysti vastuu vähän kasvaa, kun kokemattomat kaverit lyö matossa ja sitten varsinkin se vastaanottava osapuoli. Mutta en tiedä, mä en ole ehtinyt näihin perehtyä sen kummemmin vielä.
Mutta uskon, että ihan hyvä juttu. Ja totta kai kaikki tähtää siihen, että saadaan ne. Nyt tulee ensimmäiset maailmanmestaruuskilpailut ja toivottavasti saadaan kovin edustajia sinne Suomesta. Ja katsotaan, miten homma lähtee kehittymään. Mä en sua enempää pidättele, niin me mennään nauttimaan illasta. All right. Antto Kuivanen.